Ja sieltä veto myöskin lähtee, kiekko tulee pomppivana. Ja näin sieltä. Maansaarelta loistopassi, Vainiolla paikka ja siihen! Heinänen pääsee tulemaan itse maalin eteen. Sitten on Vaaran paikat ja siitä täytyy verkkojen soida. Mutta Antti Erkijonte. Harjola löytää siitä. Löytää Nicholsonin sitten. Eli on tällä hetkellä 3-0. Vainio taklaa kovaa laita. Kuviota rauhoittamaan. Nyt sitten kiekko viivaan Laaksolle, näin sitten ylivoimakuvio on kunnossa. Se lähtee laukaus. Siitä Laakson avaus Parviaiselle. Parviainen pelaa kulmaukseen siellä ensimmäisenä ketterästä Jäpseen. Harti pelaa kiekon Niklas Nordgrenille. Nordgren vielä maalin eteen. Mailla napsahtaa palasi. Ja Plexin kautta purkua pois. Se onnistuu. Väärälle puolelle Mäenpäälle. Mäenpää pyörittää, Kane katsoo ja vetää ja Parviainen pomputtaa ja nappaa ilmasta kiinni ja sitten tulee Maila kyllä naamaan. Katkaisee tuon Iippeikko hyökkäyksen lähdön siniviivalla. Ja pääseekö sieltä nousemaan? Ja kyllä pääsee sieltä nousemaan. Ja sen ottaa siinä sitten Parviainen. Kiekkoa hyvin, pelaa sen jälkeen maalille. Turpa kääntää vielä hienosti ja sitten lähtee.
Sunnilta loistava possi jälleen ja sieltä vielä haetaan Jokisen Skaselle sitten keskialueelta. Kovaa kamppailua siinä. Heinänen joutuu repimään Nichols. Peliin paremmin mukaan hetki hetkeltä. Jotain. Ja siitä. Vaara. Levitys siihen Kangasniemelle. Jopa. Pelin painopistettä hyökkäys suuntaan. 3.20 on jäljellä. Päättyy jo hyvissä ajoin, niin Tion. Tässä näin Joona Lankista. Ei onnistu nyt se mitä hän ajattelee. Oi, kun vetää. Ja sitten siellä kyllä Hattusella 1000 taalan paikka. Sen Roos selvittää ja nyt sitten pysyy kuitenkin sekä. Ja mitäs sitten? Jaha, tästä vihe. Meillä Lahtinen. Aatu Laakso. Kiekko tuto päätyy. Sinne ensimmäisenä Menna. Taskulla tuloksella tosin. Ja sitten näytetään, että ei ole pitkä kiekko. Tämä Nordgren heittää päätyyn. Heidän alueelle ja Hokki saa siellä annettua kovan niitin perille asti. Pakaslahti. Tuomarit näyttävät, että väärä vaihto on käynnissä Hokilla, joten tästä tulee seuraavaksi vieraiden ylivoimaa, jos ei tule maalia. Noin ikään. Linjuri näytti siellä 6 sormea. Ja heti kun Hokki ottaa kiekon haltuun, niin tästä otetaan